Hyvää huomenta. Olen Paulia Kuikka helluntai-seurakunnasta ja tänä aamuna vuorossa aamun avaus vitosen seteli. Ja huomaatte, minulla on täällä 2 vitosen seteliä. Täsmälleen samanarvoisia, eikö totta? Kumman tahansa kanssa kauppaan menet, saat samalla rahalla, mitä sinä sieltä haluat ostaa. Samalla setelien äärellä voimme miettiä, miten kohtelemme toinen toistamme. Entäs jos rypistän toisen setelin? Onko se samanarvoinen kuin toinenkin? Kyllä vain, se kelpaa vielä kaupassa. Ehkä sinulla on joskus käynyt niin. Seteli on unohtu taskun pohjalle ja olet mennyt ryppyisen setelin kanssa kauppaan ja toki se on siellä kelvannut. Entäs jos sinua alkaa suututtaa tämä vitosen seteli? Sä alat huutaa sille setelille. Senkin typerä vitosen seteli. Että sä osat olla tyhmä. Ei susta ole mihinkään. Ja ehkä jos sua oikein suututtaa, sinun tekisi oikein mieli lyödä sitä seteliä. Mitäs ajattelemme? Ovatko setelit edelleen samanarvoisia? Kyllä vain. Toinen seteli on vaan saanut vähän siipeensä ja on todella ryppyinen. Entäs jos sinua suututtaa todella kovasti? Pois joutaisit mokoma tyhmä vitosen seteli. Ei susta ole mihinkään. Entäs sitten? Puhut tässä setelistä pahoja asioita ja tavallaan tahraat setelin maineen. Jopa muut voivat alkaa ajatella tässä setelistä huonoja asioita. Mutta siitä huolimatta tämä seteli on täsmälleen yhtä arvokas kuin se toinenkin, sileämpi. Kun katsomme tätä ryppyistä, jalan alla käynyttä, mukiloitua ja tahrattua seteliä, se on täsmälleen samanarvoinen kuin tämä toinenkin. Mutta vaikka kuinka yrittäisimme siloitella tätä seteliä, me emme siitä sileää saa. Sen tiedän, että pankkiin tämä kelpaa ja vielä sinne kauppaankin. Se on ihan niin huonossa kunnossa. Näiden seteleiden äärellä pyydän miettimään sitä, miten toinen toistamme kohtelemme. Painemmeko alas vai nostammeko ylös? Sanoilla on juuri näin mahdottoman voimakas vaikutus meihin, niin kuin nämä vitosen setelit osoittavat. Sanoilla voimme rypistää toisen elämän, tahrata sen, painaa toista alas. Sanoilla voimme rohkaista, rakentaa, nostaa ylös ja jopa parantaa. Näiden 2 vitosen setelin äärellä toivotan sinulle oikein hyvää työpäivää.